Kansa ilman muistia on kansa ilman historiaa. Juho Ovaska, tutkija, tuore tohtori. Felix Karasev oli Vladimir Putinin oppi-isä ja mentori KGB:ssä. Vuonna 1991 Mauno Koivisto puuttui Karasevin esittämän toivomuksen jälkeen suomalaisten viranomaisen toimintaa, jotta Neuvostoliiton ja Suomen kommunistisen puolueen rahavirrat jätettäisiin tutkimatta. Minkä takia? Nyt esitit erittäin mielenkiintoisen kysymyksen, minkä takia, ja käsittelen tätä kysymystä tuossa tuoreessa väitöstutkimuksessani, ja suoraa vastausta siihen, että minkä takia Koivisto tähän puuttui, niin ei ole dokumenttien perusteella annettavissa, mutta voidaan ehkä vähän avata taustaa, että mistä oli kyse. Eli Neuvostoliiton kommunistinen puolue oli rahoittanut veljespuolueita ympäri maailmaa, näiden mukana Suomen kommunistista puoluetta vuosien ja vuosikymmenten aikana miljoonilla USA-dollareilla ihan suoraa taloudellista tukea. Ja sitten 1991, kun Neuvostoliiton valtiorakenteet oli hajoamassa, niin Venäjän federaation edustajat alkoivat kysellä näiden rahojen perään, että kenen rahoja ne on ja mistä niitä on annettu. Että onko ne Neuvostoliiton kommunistisen puolueen rahoja vai Neuvostoliiton valtion rahoja. Ja tästä olisi tullut aika kiusallinen poliittinen ja diplomaattinen selkkaus, jos silloin Karasevin ja KGB-yhteyksien kautta esitetyt vaatimukset olisi pyydetty toteuttamaan. Eli siellä väläytettiin tällaista mahdollisuutta, että Venäjän federaatio alkaisi periä näitä rahoja jopa Suomen valtiolta takaisin, mikäli todettaisiin, että nämä ei ole ollut Neuvostoliiton kommunistisen puolueen rahoja. Ja tämä on tietysti poliittisesti ja diplomaattisesti hyvin sensitiivinen kysymys, että jos näin tehtäisiin, että kuka maksaisi kenelle ja kuinka paljon ja millä perusteella. Ja sitten Koivisto entisenä keskuspankkiirina ja Helsingin työväen säästöpankin toimitusjohtajana oli varmasti jollain tavalla kärryllä siitä, myöskin omien muistelmiensa mukaan hän epäsuorasti viittaa tällaisiin yrityksiin saada selville sosiaalidemokraattisen puolueen rahoitusyhteyksiä ulkomailta. Ja nyt mä epäilen, että Koivistolla oli vähintäänkin hyvä aavistus siitä, että jos näitä rahavirtoja olisi alettu penkoa, niin tämä juttu olisi saattanut tulla kiusallisen lähelle. No se, mitä hän totesi sitten, tai antoi ohjeeksi välittää oikeusministerille Hannele Pokalle silloin, että mikäli siitä avataan juttu, niin siihen ei voi tietysti puuttua, että sitten se on laillisuuskysymys, mutta olisi parempi, että siitä ei tehtäisi laillisuuskysymystä. Eli tämä oli tämmöistä hienovarasta ohjausta siitä, että ei aleta penkoa herkkiä asioita. Tämähän ensimmäistä kertaa toi itse asiassa Alpo Rusio tuossa Kremlin korttikirjassaan esille. Senkin suosittelen ehdottomasti lukemaan, ja siinä tosiaan käy ilmi, että tämä Pokalle annettu ohjeistus tapahtui Karasevin kanssa, kansliapäällikkö Kalelan Karasevin kanssa käymän keskustelun jälkeen, kyllä siitä ehkä siitäkin voisi jotain sanoa, että vaikka se nyt ei suoraan ole välttämättä laillisuuskysymys, mutta ihan siinä nyt kyllä ainakaan tämmöistä länsimaista vallan kolmijako-oppia ole ihan asiallisesti noudatettu, jos viranomaisten toimintaan mennään tällä tavalla puuttumaan. Olisi ne rahat ehkä kannattanut kuitenkin tutkia. Nyt tiedetään, millä tavalla Venäjä käyttää edelleenkin näiden vanhojen KGB-verkostojenkin ajoilta luotuja verkostoja ja kontaktejansa tämän aggression, joka nyt suuntautuu yleisesti länsimaita kohtaan ja myöskin NATO-Suomea kohtaan, niin välineenä. Ja tästä muun muassa Obaman Venäjä-neuvonantajana toiminut Michael McFaul toi esille, että olisi pitänyt käydä läpi kunnolla tämä Neuvostoliiton kommunistisen puolueen tunkio ja tämmöiset Nürnbergin oikeudenkäynnin kaltaiset prosessit.
Myöhäistähän se ei ole vieläkään, mutta kyllä siinä ehkä kustannukset ja vaikeudet vuosi vuodelta nousee, ja Suomi oli Neuvostoliiton strategiassa kuitenkin aika keskeinen tekijä. No, et ole kuitenkaan aloittanut tällä suhteellisen paksulla väitöskirjalla, jonka tuossa Örön Linnakesaarella vieraillessani luin lävitse. Hyvin mielenkiintoinen opus ja paljon tietoa, paljon lähdeviitteitä ja ilmeisesti aika hyvät arvosanatkin siitä sait, onneksi olkoon siitä. Olet aikaisemmin jo tutkinut Mauno Koiviston poliittisen uran varhaisempia vaiheita. Mauno Koiviston idänkortti nimisessä kirjassa, joka perustuu graduusi. Sitten tästä hiljaisesta käänteestä on tulossa Dosendon kustantamana, tai on julkaistu Dosendon kustantamana käänne-niminen hiukan stilisoitu versio. Eli sieltä voi Dosendon verkkokaupasta sitäkin käydä tuota ostamassa. Suosittelen ehdottomasti luettavaksi. Mutta aloitetaan tästä idänkortista ja koitetaan vähän pitää tämä haastattelu nyt niin kuin kronologisena, eli mennään sieltä vanhemmista ajoista uudempiin. Kerrot tosiaan presidentin neuvostosuhteista ja silloin vielä tulevan presidentin neuvostosuhteista ja niiden muutoksesta ja niiden luonteen muutoksesta vuosikymmenen saatossa. Minkälaiset idän suhteet oli Manulla, koko kansan Manulla, työväen Mannerheimilla? No, jos aloitetaan sieltä Koiviston poliittisen uran alusta tai aikuisuuden kynnykseltä, niin tässä tulee todella mielenkiintoinen kaari, eli Koivisto osallistui asevelvollisena jatkosotaan. Taisi olla jo vapaaehtoisenakin jonkinlaisissa tehtävissä. Joo, kotirintaman tehtävissä talvisodan aikana. Ja tietysti ehkä tämä sotakokemus oli jonkinlainen avainkokemus Koivistolle, ja siitä jäi varmasti jonkinlainen syvä ymmärrys siitä, että mitä tarkoittaa elää sodassa naapurin kanssa. Mutta sen jälkeen, kun Koivisto kotiutui ja siirtyi työelämään ja opiskeluelämään, hän liittyi Suomen sosiaalidemokraattiseen puolueeseen. Ja ei suinkaan ollut mikään Neuvostoliiton ihailija, siis niin kuin poliittisilta mielipiteiltään. Ja vielä vähemmän ilmeisesti kommunismin ihailija. Ja vielä vähemmän voisi sanoa, että kommunismin ihailija, kyllä. Eli Koivisto halusi tukea tai uskoi tämmöiseen maltillisempaan vaihtoehtoon ja yhteiskunnallisen tasa-arvoisuuden vahvistamiseen laillisin keinoin sosiaalidemokraattisen puolueen kautta. Ja 50-luvun alussa Koivisto toimi Turun satamassa työkonttorin hoitajana, ja silloin ilmeisesti, siitä on muutamia viitteitä, osallistui myös siinä työmaatoiminnassa tähän kommunismin patoamiseen, kommunistisen ammattiyhdistysliikkeen vaikutusvallan patoamiseen omalla toiminnallaan. Ja sitten oikeastaan täytyy hypätä siihen 50-luvun loppuun. Suomen poliittisen historian kannalta yksi tärkeä avaintilanne oli yöpakkaskriisi syksyllä 1958. Ja sitä ennen mikään lähde, jota mä olen käyttänyt ja löytänyt Koiviston ajattelusta, ei viittaa siihen, että hän olisi suhtautunut erityisen myötämielisesti tai ymmärtäväisesti Neuvostoliittoa kohtaan. Ja sitten tämä yöpakkaskriisin jälkeinen, tai se yöpakkaskriisin ratkaisu, eli silloin syksyllä 58 nimitetty Fagerholmin hallitus erosi Neuvostoliiton diplomaattisen ja poliittisen painostuksen jälkeen. Ja aluksi Koivisto paheksui tätäkin, että silloinen tasavallan presidentti Urho Kekkonen ei tukenut nimittämänsä hallituksen toimintamahdollisuuksia ulkopuolista vaikutusta kohtaan. Mutta jossakin tammikuussa 59 tuolla käy ilmi, että
Koiviston ajattelutapa muuttui. Hän halusi oppia tuntemaan ja ymmärtämään neuvostoliittolaista ja venäläistä ajattelua, sitä, että kuinka se toimii ja minkälaisia poliittisia realiteetteja se Suomelle asettaa. Tällä siteeraat Koivisto kirjoitti Ylioppilaslehteen marraskuussa 1958. Jos meillä on joitakin puhtaasti sisäisiä asioita, olisi kai syytä pyrkiä määrittelemään ne ja samalla täsmentämään käsityksemme siitä, missä kulkevat suvereniteettimme rajat. Toisaalta myös ne asiat olisi määriteltävä, joita suostumme pitämään vain näennäisesti ominamme. Jos näihin tulee luettavaksi esim. Hallituksen muodostaminen, olisi tapahtuneeksi väitetyn naapurisodun häiriintymisen välttämiseksi vastaisuudessa pyrittävä kehittämään uusia hallituksen muodostamisen muotoja. No, tässähän voi sanoa, että eihän Koiviston kaudella kyllä Neuvostoliitto sillä tavalla puuttunut, tai Neuvostoliiton vaikutukset on ainakaan nykytiedon mukaan hallituksia kaatunut, mutta kyllähän Neuvostoliitto sitten toisaalta ja KGB toimi tiiviisti esimerkiksi Holkerin hallituksen muodostamisprosessin taustalla. Eli oliko tässä kyse myös siitä, että tavallaan Koiviston kaudella varmistettiin jo vähän etukäteen, että tämmöisiä konflikteja ei synny. Ja tässä suhteessa presidentti erosi edeltäjästään Kekkosesta, tai ainakin tämmöinen, niin kuin, että tämmöisiä konflikteja sen jälkeen, kun hallitus on jo astunut virkaan, niin ei sitten päässyt syntymään. No varmasti voidaan ajatella, että osittain näin, että siitä varmistuttiin etukäteen ja tiedettiin etukäteen, että kuinka Neuvostoliitto suhtautuu tiettyihin poliitikkoihin tai poliittisiin puolueisiin. Ja sitten toki siinä välissä oli kulunut 30 vuotta, joiden aikana Suomen poliittinen järjestelmä oli sopeutunut siihen Neuvostoliiton vaikutusvallan realiteettiin. Ja alkoi jossain vaiheessa ottamaan sen annettuna ja hyväksyi sen, tai tämä yöpakkaskriisi oli ehkä sellainen konkreettinen esimerkki, joka osoitti silloiselle Suomen poliittiselle järjestelmälle ja poliittiselle eliitille, että jos Neuvostoliitto ei hyväksy tiettyjä poliittisia puolueita tai poliitikkoja Suomen hallituksessa, niin se voi halutessaan olla hyvin ilkeämielinen ja haitata kaikkea tavallista kanssakäymistä ja protestoida suomalaisia vastaan tällä tavalla ja tosiasiassa vaikuttaa sitä kautta siihen, että keitä suomalaiset edes haluavat nimittäin hallitukseen. Musta tuntuu, että Koivistolla oli tähän idän suhteisiin ja hallitukseen vähän samanlainen suhtautuminen kuin esimerkiksi virkanimityksiin, joita Kekkonenhan tunnetusti peukaloi niitä vielä sen jälkeen, kun hänelle oli tuotu esittely. Ja Halonen oli toinen tämmöinen Suomen presidentti, joka tykkäsi nimittää. Väitetään jopa, että Kekkonen tarkoituksella aina nimitti toisena listalla olleen henkilön, koska hän olisi riittävän pätevä hoitamaan virkaa, mutta hän jäisi aina ikuisen kiitollisuuden velkaan sitten presidentille. Tämmöisiäkin pahat kielet on sanoneet. Koivistologiikka taas oli enemmän sitten se, että mitään sellaista ei kannata presidentin pöydälle tuoda, mitä hän ei voi hyväksyä. Ja näin se kai meni sitten vähän näissä hallitusratkaisuissakin, että se oli etukäteen selvää, että tämä asia sopii. Sekä presidentille että sitten itänaapurille että riittävässä määrin Suomen poliittiselle kentälle. No Koivistohan kyllä sitten tuki myös tuota oman hallituksensa idän suhteita. Muistaakseni esimerkiksi Pekka Vennamoa, joka oli tietysti hiukkasen epäilyttävästä puolueesta, niin hän pyrki tekemään kelpoiseksi Moskovassa. Taidat tässä siitä kertoa. Joo. Nyt puhutaan siis vuodesta 1983, jolloin nimitettiin ensimmäisten Koiviston presidenttikauden aikaisten eduskuntavaalien jälkeen hallitus, ja silloinen Suomen maaseudun puolue oli vaalien suurin voittajapuolue, siis voitti eniten paikkoja eduskuntaan, ja sitten jotta voitaisiin uskottavasti väittää, että demokratia toimii ja äänestämisellä on vaikutusta, niin tämä täytyy jollain tapaa ottaa huomioon myöskin hallitusneuvotteluissa ja hallitusratkaisussa. Ja lopulta se oli ehkä
ensin jonkinlainen kokeiluehdotus hallitusneuvottelijoita, erityisesti Kalevi Sorsalta, joka johti hallitusneuvotteluita, että nostetaan Suomen maaseudun puolue SMP mukaan hallitukseen, ja Koivisto oli valmis sen hyväksymään. Ja tosiaan, kuten totesit, neuvostodiplomaatit kyselivät Koivistolta sen jälkeen, että onko tämä nyt ihan varma, että SMP ei vaikuta haitallisesti Suomen ja Neuvostoliiton välisiin suhteisiin. Ja Koivisto siinä vaiheessa takasi, että ei vaikuta. Ja joka tapauksessa hallituksen enemmistö ei ole SMPn äänien varassa. Eli siinä mielessä Koivisto takasi tämän SMPn ulkopoliittisen luotettavuuden näitä neuvostodiplomaattien epäilyksiä vastaan. Mutta jos Koivisto ei olisi uskottavasti pystynyt vastaamaan mitään tällaiseen esitettyyn väitteeseen, niin se olisi ehkä antanut hyvin epäilyttävän tai huonon kuvan tämmöisestä tästä Suomen kyvystä itse määritellä ja päättää oma hallituspohja, mihinkä tuossa aikaisemmin viitattiin. No tämä oli pieni temaattinen hyppäys tuonne ja palataan noihin presidenttikauden asioihin vielä myöhemmin, mutta kerrotko vähän siitä, Manu työskenteli satamajätkänä niin kuin tunnettu tuota ilmaus kuuluu, mutta todellisuudessa hän oli ei nyt ihan kuka tahansa jätkä ainakaan suurta osaa ajasta, eli työkonttorihoitajana ja sieltä ilmeisesti niin näitä raportteja tästä kommunismin vastaisesta toiminnasta, mitä nyt käytännössä hän sosiaalidemokraattisena toimitsijana siellä satamassa harrasti, niin niitä meni sosiaalidemokraattisen tiedustelulaitoksen, josta sittemmin kehittyi, tai voi ehkä jo sanoa, siinä vaiheessa oli olemassa tämmöinen Puskalan putiikki kautta myös suojelupoliisille. Risto Reunan hiljattain julkaistu kirja Puskalan putiikista kannattaa muuten myös lukea. Ilmeisesti Koivisto auttoi myös Supoa vähintään välillisesti, ja hänellä oli näiden toimien takia aika hyvä maine siinä organisaatiossa. Joo, tämä on hyvin mielenkiintoinen juonne Koiviston henkilöhistoriassa, joka on jäänyt aika vähälle. Nyt tämä on aihe, josta en ole itse tehnyt varsinaista arkistotutkimusta, mutta silloin sotien jälkeen suomalainen yhteiskunta oli aika jakautunut ja oli työnantaja ja työntekijä puolet olivat eri leireissä, mutta sen lisäksi työntekijäpuolella oli tämä jako sosiaalidemokraatteihin ja kommunisteihin. Ja tässä työntekijäleiripuolen jaossa työnantajapuolella oli tietysti se intressi, että he halusivat tukea näitä maltillisempia toimijoita, eli sosiaalidemokraatteja. Ja tästä on olemassa viite Jarkko Vesikansan tutkimuksessa Suomalaisen yhteiskunnan tuen säätiöstä, että Mauno Koivisto on aikanaan sitten saanut tällaiselta työnantajaleirin rahoittamalta säätiöltä pienen tutkimusapurahan 50-luvulla. Ja muuten myös tuo Seppo Tiitisen tunnettu hyvä ystävä, puhemies Riitta Uosukainen, toimi tässä säätiössä muistaakseni aika aktiivisesti aikanaan. Suomalaisen yhteiskunnan tuki, niinhän se oli. Joo, en tunne säätiön toimintaa sen tarkemmin muuta kuin sieltä, että se on tuossa nostettu esiin, että Koivisto sai tämmöisen pienen apurahan, mikä ehkä ainakin symboloi sitä hänen ajattelutapaa ja maailmankatsomusta, että hän tai ainakin sitä, mitä he olettivat, että niin se on. Työväen säästöpankistahan sitten tuota nähtiin, tai sinne kun hän siirtyi johtajaksi, niin nähtiin jo vähän toisenlainen mies. Eli ilmeisesti sitten siinä 50-60-luvun vaihteessa niin Koivisto katsoi, että tosiaan jo pakkas kriisin aikoihin ja jälkeen, että nyt täytyy luoda ainakin jonkinlaiset idän suhteet. Ja ilmeisesti ne oli paikotellen aika tuota pitkällekin meneviä, että Koivisto vieraili Neuvostoliitossa ja jossakin vaiheessa jopa sitten puhuttiin tämän Neuvostoliiton tämmöisenä suurstrategianahan oli Suomessa lisätä tämmöistä kansanrintamayhteistyötä keskustan ja vasemmiston
ja ennen kaikkea vasemmiston yhteistyötä sosiaalidemokraattien ja kommunistien, ja siinä sitten mahdollisesti etsiä yhteistä presidenttiehdokasta, jonka kanssa voitaisiin siirtyä kohti sosialistista Suomea, ja Koivisto oli yksi kandidaatti tälle strategialle, mutta ei varmastikaan ainoa, että Väinö Leskinen siellä ilmeisesti kärkkyi vähän samaa asemaa, ehkä enemmänkin, ja niin edelleen. Mutta kerrotko vähän tästä, että millä tavalla Koivisto loi nämä idän suhteensa, ja miten hän sitten asettuu tähän Neuvostoliiton suurempaan kuvioon? Joo, tämä jäi hieman kesken, eli päästiin aikaisemmin tuossa 50-luvun loppuun, 60-luvun vaihteeseen, yöpakkaskriisiin. Sen jälkeen 61 oli toinen merkittävä käännekohta, noottikriisi. Urho Kekkosen ensimmäinen presidenttikausi oli lopulla. Ja nyt siis täytyy muistaa, että se Urho Kekkonen tasavallan presidenttinä, josta puhutaan 60-luvun alussa, oli hyvin erilainen poliitikko kuin se, josta puhutaan myöhemmin 70-luvulla tai 80-luvun alussa. Eli Kekkonen istui vasta ensimmäistä virkakauttaan ja oli aidosti poliittinen tahto ja edellytykset sille, että Kekkoselle löytyisi uskottava haastaja, joka voisi voittaa hänet vuoden 1962 presidentinvaaleissa. Ja siinä vaiheessa, kun tämä yöpakkaskriisi oli ratkaistu, niin Koivisto ei ollut missään kovin näkyvässä roolissa sosiaalidemokraattisessa puolueessa. Hän ei asettunut missään vaiheessa ehdolle vaaleihin, eduskuntavaaleihin tai kunnallisvaaleihin tai mihinkään muihinkaan. Että hän hoiti sitä työtehtävänsä Helsingin työväen säästöpankissa, mutta tunsi tätä sosiaalidemokraattisen puolueen poliittista sisäpiiriä. Ja jollain tapaa haisteli ja näki niitä jakolinjoja sosiaalidemokraattisen puolueen sisällä ja teki tämmöisen tilannearvion siinä 60-luvun alussa, että sosiaalidemokraattisen puolueen on tavalla tai toisella muutettava linjansa ja järjestettävä suhteet kommunisteihin, Kekkoseen ja Neuvostoliittoon. Ja nämä kolme tekijää oli siinä ne poliittiset realiteetit, jotka Koivisto tulkitsi, että täytyy hoitaa tavalla tai toisella kuntoon. Ja hän oli ilmeisesti yksi ensimmäistä, ehkä jopa ensimmäinen. Se, että se on ehkä vaikea jäljittää, tai siitä ei ole ehkä niin tarkkaa dokumentaatiota ainakaan ollut toistaiseksi saatavilla tai löydettävissä, että kuka se nyt oli ihan ensimmäisenä ehdottamassa sitä, että sosiaalidemokraattinen puolue asettuisi kannattaan Urho Kekkosen valintaa jatkokaudelle. Ja missä järjestyksessä asiat meni, mutta Koivisto oli selvästi siinä ensimmäisten joukossa. Joka tapauksessa 61 tämmöistä ajatusta esittämässä ja ehdottamassa, että SDPn sisällä rakennettaisiin tämmöinen niin sanottu kolmas linja, joka suhtautuisi sovinnollisesti sekä kommunisteihin että Neuvostoliittoon ja yrittäisi päästä yhteistyösuhteisiin kaikkien kanssa, eikä jatkuvasti kritisoisi Kekkosta. Ja tähän liittyy osaltaan se, että Koivisto ymmärsi sen, että täytyy olla jonkinlainen toimiva yhteistyösuhde näiden kaikkien kanssa ja yhteydenpito Neuvostoliittoon ja Neuvostoliiton edustajiin. Ja sitten hän oman työtehtävän puitteissa ja erilaisten SDPn sisäisten luottamustoimien puitteissa alkoi ajaa tätä linjaa, että SDP systemaattisesti alkaisi muuttaa kurssiaan. Niin, Juho Ovaska. Koivisto siis loi tosiaan neuvostosuhteet. Voitko kertoa, ketkä olivat Koiviston ensimmäisiä neuvostokontakteja, millä tavalla tämä suhteiden luominen tapahtui ja kenestä sitten muodostui näitä Koiviston tärkeimpiä, niin kuin sanotaan, kotiryssiä, ja minkälaiset suhteet hänellä oli näihin sitten myöhemmin? No, jossakin vaiheessa 60-luvun alussa Koivisto alkoi tapailla Helsingissä työskenteleviä neuvostodiplomaatteja, joista ainakin osa on sittemmin todettu olleen KGB-upseereita. Se, että miten konkreettisesti se ensimmäinen kontakti tapahtui, siitä
mulla ei ole tietoa, mutta siellä 60-luvun alkupuolella tai 60-luvulla nousee Koiviston omista kalenterimerkinnöistä ja muistelmista tämmöisiä nimiä kuin Aleksander Rapskov ja Aleksei Suumakov, jotka hoiti näitä Neuvostoliiton kommunistisen puolueen tai KGB:n viroissa suhteita suomalaisiin poliittisiin puolueisiin ja tapaili suomalaispoliitikkoja. Ja tässä Koivisto oli tiettävästi yksi ensimmäisiä näitä SDP:n sovinnollisen linjan edustajia, jotka alkoi tapailla näitä neuvostodiplomaatteja ja KGB-miehiä. Ja niitä on joitakin tapaamismerkintöjä on jäljitettävissä ihan täsmällisesti, että kuinka paljon tai ketä ja missä perustuen suojelupoliisin valvontahavaintoihin, mutta ne valvontahavainnot on hyvin fragmentaarisia, niiden perusteella ei voi luoda ehkä semmoista uskottavaa kokonaiskuvaa, että kuinka tiheästi tapaamisia oli, mutta ehkä merkittävä käännekohta on ollut siinä 60-luvun puolivälissä. No 1966 oli eduskuntavaalit, jonka jälkeen muodostettiin hallitus, jossa Koivisto toimi 2 vuotta valtiovarainministerinä. Ja tämä oli siis Rafael Paasion johtama hallitus. Ja niiltä ajoiltaan ne ensimmäiset todetut valvontahavainnot ja Koiviston omat merkinnät ja arkistolähteet, joiden perusteella voi todeta, että hallitusneuvotteluiden tai hallituksen muodostamisen aikoihin Koivisto tapaili heitä, ja se, että mistä siellä on keskusteltu, siitä ei ole ainakaan vielä löytynyt suomalaisista arkistoista minkälaisia dokumentteja tai tarkkoja muistiinpanoja, että voisi todeta, että mistä on puhuttu, mutta se on todettavissa, että tällaisia tapaamisia on kaikesta päätellen ollut. Ja siitä sitten tietysti näillä neuvostodiplomaateilla, KGB-upseereilla oli oma virkakiertonsa, kun heidän palvelusvuodet Helsingissä tuli täyteen, niin tilalle tuli uusi ja sitä sieltiin aina seuraaja, että nyt tässä on tämä kaveri. Ja sitten siellä tulee näitä myöhemmiltä vuosilta tunnettuja nimiä, kuten Viktor Vladimirov. Ja sitten edelleen tämä sama ketju jatkuu siihen Felix Karaseviin asti 80-luvulla. Joo. Minkälainen tämä Koivisto ja Vladimirovin suhde oli? Ainakin ajoittain ilmeisesti hyvin, tai sanotaan jokseenkin intensiivinen, että niitä tapaamisia saattoi olla kuukausittain. Sitä oli suhteellisen vakiintunut tapaamisrytmi kerran kuukaudessa, kerran 2 kuukaudessa. Ainakin sellaisten Koiviston omien kalenterimerkintöjen perusteella. Mutta tasollaan siinä, että niistäkään tapaamisista ei ole kuin hyvin satunnaisia muistiinpanomerkintöjä, ehkä jotain avainsanoja, että mistä on mahdollisesti keskusteltu. Eli tavallaan se kuva, että mistä on puhuttu ja kuka on ehdottanut ja mitä, niin se ei ole selvillä eikä tiedossa. Koivisto kävi hierojalla samassa rapussa tuolla, oliko se Pietarin kadulla Ullanlinnassa, missä Vladimirov asui, eli ne on ne hierojan merkinnät aika pitkiä siellä päiväkirjoissa, monen tunnin hieronta, eli ilmeisesti on tavattu sitten mahdollisesti myös tuota kontakteja samalla. Mahdollisesti siinä yhteydessä tai muissa yhteydessä, koska sitten on myöskin semmoisia merkintöjä, missä on ihan suoraan kirjoitettu, että Vladimirov tai VV etukirjaimilla. Ja, niin, tai Viktor. Tai Viktor, kyllä. Ja oliko peräti Vihtori? Tiitinen taisi käyttää lempinimeä Vihtori. Jos sä nyt väärin muista. No kuka tämä Vladimirov oli? Mikä hänen taustansa oli? No Viktor Vladimirov, se onko kyseessä edes herran oikea nimi, niin ei ole tiedossa, mutta se on sivujuonne. Hän oli KGB-upseeri, toimi Helsingissä ensimmäistä kertaa 1950-luvulla ja oman virkakiertonsa puitteissa vuosia yhteensä vietti Helsingissä, tutustui suomalaiseen poliittiseen eliittiin ja loi niitä henkilösuhteita koko ikänsä ajan. Ja sitten lopulta hän 1970-luvun lopulta 84 vuoteen asti toimi tiettävästi Helsingin KGB:n aseman asemapäällikkönä. Eli
suhteellisen korkea KGB-upseeri. Julkaisi sitten tuota Neuvostoliiton jo hajottua muistelmaansa nimellä Näin se oli. Aika monet historioitsijat on kyllä pikemminkin olleet sitä mieltä, että vaikka siellä ehkä totuutta siteeksi on, ja monet tämmöiset perusasiat kyllä pitävät paikkansa, niin kirjan nimi olisi ehkä pitänyt olla enemmänkin, että näin se ei todellakaan ollut. No Vladimirovillahan oli myös taustansa, eli hän ei ollut edes ihan mikä tahansa KGB-mies, vaan tuota, ilmeisesti oli erikoistunut tämmöisiin niin kutsuttuihin märkiin töihin, ja tuota, eli salamurhiin ja sabotaasiin. Tiesikö suomalaiset tästä taustasta kuinka hyvin? No todennäköisesti eivät tienneet, tai siitä ei ole ainakaan dokumentoitavissa olevaa tietoa, että mitä suomalaiset hänen taustasta tiesivät. Hän tuskin ainakaan tätä esittäytyessään kertoi itsestään, eli hän on todennäköisesti esitellyt itsensä Neuvostoliiton suurlähetystön ministerineuvoksena, tai mikä se hänen virkatitteli sitten kulloinkin on siellä ollut, ja siitä ikään kuin Neuvostoliiton diplomaattisena edustajana esiintynyt ja keskustellut. Mulla on semmoinen pieni epäilys, että minkä tuossa omassa kirjassanikin jälkisuomettumisen ruumiin avaus saa sieltä Dosendon verkkokaupasta ja 15% alennuksella muuten, jos pistää koodin HECO15, eli Heikele ja Koskelo siellä kaikki kirjoitettuna isolla, siitä isänpäivä ja joululahjat voi hankkia, niin tuon tuohon Mari Luukkosen supohistoriikkiin viitaten esille tämän tapauksen, jossa Koivisto erikseen välitti Tiitisen kautta viestin Felix Karaseville, eli Vladimirovin seuraajalle, että nyt ei märän osaston toimia kaivata, kun Koiviston oma vävypoika Jari Komulainen oli vähän ollut idänkauppaongelmissa. Että kyllä mä luulen, että siellä on ainakin niin kuin viimeistään 80-luvun jälkipuoliskolla ollut jonkinlainen aavistus, että mitä nämä miehet ovat Suomessa pelailleet. Ja mielenkiintoista, että siitä tuommoisia viestejä on tuota lähetelty. Mutta se nyt meni vähän sivuun. Eli Koivisto ja Vladimirov olivat, voiko sanoa, sydänystäviä siinä määrin, kun nyt KGB-miehillä sellaisia on. No, nyt tämä on ehkä vaikea määritellä, että minkälaista suhteesta tässä nyt on kyse. Että molemmat edustaa tiettyjä instituutioita ja toimivat ikään kuin virkansa tai työtehtäviensä puitteissa. Sitä, että olisivatko herrat muuten ystävystyneet tai ikinä tavanneet ja tutustuneet, niin eivät välttämättä. Että kyse oli ehkä jonkinlaista pragmaattisesta suhteesta, mutta toki kun se jatkui vuosikausia, niin siihen ehkä välille muodostui myöskin semmoista inhimillistä ulottuvuutta, joka oli enemmän kuin olisi ollut puhtaasti ammatillinen yhteys. Vladimiroviahan pidettiin yleisestikin hyvin lämpimänä ihmisenä, semmoisena kuivana brittiläistyyppistä huumoria viljelevänä, sivistyneenä ihmisenä, ja niinhän se Koivisto itsekin oli vähän samankaltainen persoona, ja ymmärsin, että Tähtelässä taisi Vladimirovkin viettää aikaa siellä Koiviston kesäpaikalla, muistanko oikein? Kyllä, tämmöisiä havaintoja on ainakin muutamia, että he ovat tavanneet Koivistojen kesäpaikalla ja harrastaneet sitten, mitä ovat harrastaneet, kalastusta tai muuta ulkoilua ja ajanviettoa. Se on mielenkiintoinen juttu sinänsä, että vaikka on niin ammatillinen suhde ollut, niin sitä on pitänyt sitten hoitaa tuolla kalavesillä ja kesämökeillä. Ja jos jotain muistiinpanoja on ollutkin, niin ne on palaneet luultavasti siellä Tähtelän saunanpesässä. Että siinä mielessä ihan mielenkiintoinen ammatillinen suhde. Paavo Väyrynenhän teki sen virheen aikanaan tuota, että meni kirjaamaan ylös Vladimirovin kanssa käymiään keskusteluja, ja siitähän hän sitten sai maksaa kalliisti tämän niin kutsutun Vladimirov-kirjeen muodossa. Miten sä vertaisit Koiviston idänkorttia Väyrysen ja vaikkapa Ahti Karjalaisen idänkorttiin? Koivisto piti sen ilmeisesti aika hyvin salassa, että minkälaiset yhteydet hänellä oli verrattuna näihin tapauksiin. Joo, ehdottomasti. Siis, jos vertaa Koiviston idänkorttia sellaisena, kun se tällä hetkellä historian tutkimuksen perusteella voidaan kuvata ja tuntea, niin sitä voisi pitää jonkinlaisena jokerina pakassa, jota Koivisto ei koskaan pelannut. Ja nyt
tässä on sellainen ongelma, jonka Karjalainen ja monet muut oman aikansa tunnetut suomalaispolitiikot sitten havaitsivat, että kun heillä oli tämä jokeri ja kun se kerran pelattiin, niin se ei ollutkaan ainainen jokeri, vaan sit siitä saattoi tulla vaikka pata kakkonen. Ja sitten se toimi aina pata kakkosena, eli sitten siitä muodostui jonkinlainen riippuvuussuhde tai riippakivi, josta ei päässytkään eroon. Ja he joutuvat sen jälkeen pelaamaan niillä korteilla. Ja nyt jos mietitään Koiviston poliittista uraa, kannatusta Suomessa, suomalaisten äänestäjien keskuudessa, niin Koivistolla oli omia avuja, joiden ansiosta hänet valittiin tasavallan presidentiksi, ja hänen ei missään vaiheessa tarvinnut sitä käyttää. Hän jopa vähätteli sitä. Eli hän ehkä myöskin osasi lukea kansan mielialoja, että tämä ei välttämättä ole sellainen kortti, jolla nyt kannattaa ratsastaa, koska ei kansan syvät rivit välttämättä edes silloin 60-, 70-, 80-luvulla erityisesti arvostanut tai pitänyt sitä, että pitänyt sitä hyvänä asiana, että suomalaispolitiikot harjoittavat tämmöistä henkilökohtaista syvälle käyvää ystävyyssuhdetta ja ystävyyspolitiikan nimissä tekevät asioita ja pitävät puheita, niin oikeastaan Koiviston valinta 1982 on tulkittu jopa jonkinlaiseksi vastareaktioksi tälle ilmiölle, että haluttiin nimenomaan valita sellainen presidentti, joka ei ainakaan näkyvästi tehnyt sitä, ja silloisten julkisten mielikuvien mukaan Koivistolla nimenomaan ei ollut, ja hän totesi itsekin hyvin vaatimattomasti, että eihän niissä nyt kehumista ole, kun toimittajat kysyivät, että minkälaiset idänsuhteet teillä on. Eli vaikka Koivisto oli sen sieltä 60-luvulta lähtien rakentanut systemaattisesti omaa osaamistaan, asiantuntemustaan ja suhteita Neuvostoliittoon, diplomaattikanavissa ja poliittisia suhteita ministerikausillaan, niin hän ei koskaan käyttänyt sitä sisäpoliittisena korttina oman asemansa pönkittämiseksi. Niin, tai sanotaan, että ei ainakaan käyttänyt näkyvästi, että kyllähän KGP:llä oli tapana Suomessa kyllä hyvinkin voimakkaasti, jos vaan suinkin oli mahdollista, niin ajaa alas semmoisia poliittisia toimijoita, joilla ei näitä suhteita ollut. Mutta sillä tavalla, että hän olisi itse mitenkään vedonnut siihen, tai hänen puolestaan olisi voimakkaasti vedottu julkisuudessa, niin ei tietenkään käyttänyt. Et se on sitten tietysti vähän makuasia, että sanooko, että ei käyttänyt, jos se kortti on kuitenkin siellä pakassa. Kai silläkin jotain merkitystä on. Sillä on tietysti merkitystä pelaajan itsensä kannalta, mutta muut eivät sitä tienneet, tai ainakaan se ei ollut julkisesti tiedossa. Ehkä hyvin pieni joukko jostain sosiaalidemokraattisen puolueen sisäpiiristä, jotka ehkä olivat Kekkonen. Olleet siellä. Kekkonen varmasti tiesi ainakin jotain, ja jos mietitään nyt tätä aiempaa keskustelua yöpakkaskriisistä, noottikriisistä, Suomen hallituksen muodostamisesta, niin Koivisto toimi valtiovarainministerinä vuodesta 66 vuoteen 68 ja pääministerinä ensin vuodesta 68 vuoteen 70 ja sitten 79-81, niin eihän tällainen poliitikko sen yöpakkaskriisin jälkeen, jota Neuvostoliitto ei missään nimessä voi hyväksyä näin merkittävään asemaan, niin ei olisi minkään logiikan mukaan voinut tulla valituksi sellaiseen tehtävään. Eli Kekkonen nimittäessään Koiviston hallitukset tai Koiviston pääministeriksi ja valtiovarainministeriksi, niin tiesi, että Neuvostoliitolla ei ole mitään kategorista kielteistä kantaa Koivistoa kohtaan. No sitten kun Koivisto tuli presidentiksi, niin hänhän oli ja presidentinvaalikamppailua, hän jo kävi tämmöistä etuoikeutusta asemasta virkaa tekevänä presidenttinä pääministeriytensä vuoksi. Ja Viktor Vladimiroviin oli tiivistä yhteydenpito myös tämän kampanjan aikana. Ja siitähän on pitkään ollut tämmöinen kuva, että Neuvostoliitto olisi tukenut Karjalaista, mutta kyllä se tuosta kirjasta käy aika selvästi ilmi, että lähinnä se Karjalaiselle tuki oli aika kosmeettista. Se tiedettiin, että hän ei tule valituksi, ja sillä pyrittiin ilmeisesti tämmöisiä sidosryhmiä esimerkiksi teollisuudessa ja muuten niin sitomaan sen keskustan karjalaismyönteisen linjan taakse tämän Johannes Virolaisen
oikeistolaisena pidetyn linjan sijaan, että ehkä siinä oli tämmöinen strategia enemmän, mutta kaikki ei kuitenkaan samalla tavalla, kun Vladimir tunsi Koiviston ja he, jotka tunsivat Koiviston, niin oli kyllä vakuuttuneita hänen neuvostokelpoisuudestaan pääosin, mutta tuota Moskovassa hänellä oli vielä vähän tuota todistettavaa. Ja siinä sitten apuun riensi Koiviston taustapuolue, SDP. Eli tässä väitöskirjassasi kerrot, kuinka SDP takasi Koiviston ulkopoliittisen linjan, erityisesti Kalevi Sorsa. Voitko vähän kertoa, että minkälainen tapaus tämä oli ja mikä siinä oikeastaan taattiin ja mitä toiveita muuten KGP:llä oli Juri Andropovilla ja kumppaneilla niin Suomen SDP:lle? Joo, tämä on hyvin mielenkiintoinen tapaus syksyltä 1981. Neuvostoliiton kommunistisen puolueen keskuskomitean virkailijat, joiden vastuulla oli Suomen asioiden hoitaminen siellä NKP:n sisäisessä byrokratiassa, matkustivat Suomeen kansainvälisen osaston apulaisosastopäällikkö alaisineen, ja he tapasivat ensin SDP:n todella pientä sisäpiiriä, Kalevi Sorsa ja Jaakko Kallela muun muassa, ja he keskustelivat siitä, että mikä on Koiviston asema, millainen poliitikko Koivisto on, ja he vakuuttivat näille NKP-virkailijoille silloin syksyllä 1981, että jos Koivisto valitaan ja kun Koivisto voittaa presidentinvaalit tai kuka tahansa valittaisi, niin SDP:n asema Suomessa on niin voimakas, että kukaan presidentti ei pysty ohittamaan SDP:tä poliittisesti, ja SDP omalta osaltaan takaa sen, että Suomen ulkopoliittinen linja ei tule muuttumaan Kekkosen kauden päättyessä. Eli siinä nyt ihan suoraan sanottiin, että SDP on takaamassa sitä, että Suomen ja Neuvostoliiton hyvät ja ystävälliset suhteet jatkuvat edelleenkin. Ja jos ja kun Koivisto voittaa ja valitaan, niin SDP tukee Koivistoa tasavallan presidenttinä. Andropovillahan oli tämmöisiä toiveita myöskin laajemmin Suomen SDP:lle, eli rauhanpolitiikkaa, lännessä harjoitetaan neuvostomyönteistä energiayhteistyötä, fossiilisia polttoaineita, aseista riisuntaa, käytännössä yksipuolista aseista riisuntaa. Kalevi Sorsan rooli erityisesti tuolla sosialistissa internationaalissa oli tämän tavoitteen edistäminen, ja se käy myös KGP-raportoinnista ilmi, että häntä hyvin voimakkaasti tässä arvostettiin. Koivistohan tuli aika pitkälle samoille linjoille ja sillä tavalla hankki myös sitten tuota suosiota. Mitä jos nyt mennään vähän tähän, tietysti on pikkusen ehkä osaamisalueen, ydinosaamisalueen ulkopuolella, kun olet historioitsija, mutta tässä 2023 tilanteessa, mitä me voitaisiin oppia näistä tuota Andropovin ja KGP:n toivomuksista ja millä tavalla ne on heijastuneet sun mielestäsi sitten Suomeen siinä määrin, kun ovat heijastuneet, niin vielä Neuvostoliiton hajottuakin. Tiettyjä tuttuja piirteitähän sieltä on havaittavissa. Joo, tiettyjä tuttuja piirteitä, ja oikeastaan se tulkinta, jonka mä esitän tuossa väitöstutkimuksessani, on lyhyesti tällainen, että kun Suomi oli Neuvostoliiton aikana tällainen mallioppilas tai näyteikkuna kahden vastakkaisen tai erilaisen yhteiskuntajärjestelmän, siis sosialistisen ja kapitalistisen yhteiskunnan edustajien rauhanomaista rinnakkainelosta, niin Neuvostoliiton hajottua tämä ikään kuin kääntyi tämä asetelma niin, että Suomi oli hyvä esimerkki edelleen siitä, kuinka pieni ja suuri valtio elävät sovussa naapureina ja tekevät yhteistyötä ja käyvät kauppaa, joka hyödyttää molempia osapuolia. Ja sitten Suomesta piti tulla ikään kuin jälleen tämmöinen positiivinen näyteikkuna Neuvostoliiton naapurina, tai Venäjän, anteeksi, korjaan Venäjän naapurina Neuvostoliiton hajottua, että kaupankäynti on kannattavaa, yhteistyö on kannattaa, että siitä on etua molemmille, ja siinä mielessä on nähtävissä jonkinlaista jatkumoa,
että se merkittävä ero, mikä sitten tapahtui, kun Neuvostoliitto hajosi, niin Venäjä ja venäläiset poliitikot ei sen jälkeen koskaan enää ollut ihan niin kuin vastaavassa asemassa. Heillä ei ollut sitä vastaavaa kykyä eikä tilausta vaikuttaa ja olla niin tiivissä kanssakäymisessä suomalaisten poliitikkojen poliittisen järjestelmän kanssa enää Neuvostoliiton hajottua, että sillä olisi ollut välitöntä tämmöistä sisäpoliittista painoarvoa. Et siinä vaiheessa 90-luvun alun jälkeen EU-politiikka ja Bryssel alkoi olla ehkä merkittävämpi, tai se vähän kääntyi se suomalaisten katse niin kuin länteen, mutta joka tapauksessa jatkumo oli siinä, että Suomen piti olla edelleen hyvä esimerkki kannattavasta ja rakentavasta yhteistyösuhteesta. Joo, ja tässäkin on ehkä tämä vähän, että semmoinen jatkuva tapailu silloin, jos se on tiedossa, niin se on tietysti helposti ymmärrettävissä oleva merkki tämmöisestä yhteistyösuhteesta. Ja ei tietenkään tämmöistä vastaavanlaista kilpailuttamista niin kuin näiden KGP-kontaktien kautta niin samassa mielessä tapahtunut EU-aikana, mutta kyllä mä tässä kirjassa erityisesti juurikin energiapolitiikkaan viitaten ja siihen, että Nord Stream-hankehan oli monessa suhteessa itse suomalaislähtöinen projekti, voisin sanoa, että tuokin asia on ehkä vivahteikkaampi, mutta se on tietysti ollut hankalammin tunnistettavaa. Ja samalla tavalla kuin tuo Koiviston idänkortti on ollut tavallaan peiteltyä ja ylätasolla tapahtunutta yhteistyötä, niin se on mennyt vähän eri reittejä sitten. Mutta totta kai niin myönnän, että se EU-jäsenyys oli kyllä tietysti merkittävä käännekohta, erityisesti kun se yhdistyi siihen Neuvostoliiton hajoamiseen. Nämähän on suomalaisessa historian tutkimuksessa yleensä pidetty ikään kuin saman kolikon kääntöpuolina, mutta tässä vähän kritisoit sitä tulkintaa, että voi hyvin olla, että Suomi olisi mahdollisesti jonkinlaisella idän suhteisiin liittyvällä varaumalla voinut integroitua Neuvostoliiton, siinäkin tapauksessa, että Neuvostoliitto ei olisi hajonnut, niin vähintäänkin aika syvälle Eurooppaan. Kyllä, ja tässä kun Berliinin muuri murtui syksyllä 1989 ja Neuvostoliitto hajosi syksyllä 1991 ja Suomi päätti hakea EU-jäsenyyttä keväällä 1992, niin tämä kaikki on ikään kuin esiintyy tai näyttäytynyt yhdeltä isolta vyyhdeltä, jossa on niin kuin pistetty yhtäläisyysmerkit tai syy-seuraussuhteet näiden asioiden välille, että mitä tapahtui ja miksi. Ja tuossa uusimmassa tutkimuksessa mä valotan sitä huomattavasti sieltä pidemmältä 80-luvulta, että oli kansainvälisiä tai yleinen kehitys Euroopassa, tiivistyvä eurooppalainen yhteistyö loi taloudellista painetta. Se vastaavasti herätti suomalaisessa elinkeinoelämässä omia intressejä tiivistää yhteistyötä. Ja jossakin vaiheessa mä uskon, että Koivisto näki sen kehityskulun, että mitä seurasi tai mitä olisi tulossa joka tapauksessa. Ja siihen yhdistettynä se, että Mihail Gorbatsov valittiin 1925 Neuvostoliiton johtoon, ja hän muutti hyvin oleellisesti neuvoston ulkopolitiikkaa ja koko neuvostojärjestelmää, niin tässä on useampi vaikuttava tekijä siellä taustalla, jotka avasi Suomelle sitä ulkopoliittista ja kansainvälistä liikkumatilaa, ja sitten vastaavasti nähtiin, että Suomella on omat intressit ajettavana ja edistettävänä, eli myöskään se Neuvostoliitto, joka 1991 tai mahdollisesti vaikka Neuvostoliitto ei olisikaan hajonnut 92 tai 95, kun Suomi olisi päättänyt liittyä Euroopan unioniin, niin ei ollut sama Neuvostoliitto kuin joskus silloin 50-luvun lopulla tai 73, kun Suomi haki tai solmi EEC-kauppasopimusta. Eli siellä oli poistunut näitä rajoittavia tekijöitä ja sitten oli tämmöisiä ulkoisia paineita sen yleisen kehityksen puitteissa, että jos Suomen tärkeimmät verrokkimaat, erityisesti Ruotsi, liittyisi Euroopan unioniin tai solmisi jonkinlaisen sopimuksen, missä muodossa sitten olisikaan, niin se olisi jättänyt Suomen hyvin hankalaan asemaan siinä, että Suomen kilpailukyky ja vientimahdollisuus tärkeimmälle vientialueelle olisi kärsinyt merkittävästi.
Joo, ja nuo elinkeinoelämän intressit, niin nehän on tietysti olleet heillä tiiden aika tärkeitä ylipäänsä jo Kekkosen aikana. Ja presidentit aika herkällä korvalla niitä minun käsittääkseni kuuntelivat, ja se kyllä kaikesta, mitä näihin asioihin liittyen niin lukee, niin käy ilmi. Ja pyrittiin sitten tietysti pitämään tilanne semmoisena, että näitä ei ikään kuin turhaan politisoida. Eli pyrittiin pitämään mahdollisimman teknisellä tasolla ainakin näennäisesti nämä sopimusjärjestelyt, ja koski myös Yhdysvaltain suhteita. Eikö suunnilleen näin voi ajatella tätä Suomen länsi-integraatiota? Joo, kyllä. Siis sitä ei nimenomaan ei politisoitu, vaan se oli kaupallinen, vähän teknisluontainen ratkaisu. Ja sitten pala kerrallaan, askel kerrallaan, sopimus kerrallaan solmitaan jostain asiasta, uusi yhteistyömuoto. Ja todetaan, että tämä ei vaikuta meidän idän suhteisiin tai ulkopoliittiseen yleiseen ulkopolitiikkaan, eikä varsinkaan neuvostosuhteisiin, eikä se haittaa. Ja sitten se aina tavallaan me edettiin niin matalalla profiililla, että se ei herättäisi mitään huomiota tai tarpeetonta kritiikkiä Neuvostoliiton suunnalta. No, kerro tässä kirjassa, väitöskirjassa myös erittäin tiiviisti. Tosiaan Hiljainen käänne on hyvä nimi, eli siellä tästä Suomen uusista ulkopoliittisista avauksista, jotka monet tapahtui itse asiassa kauppapoliittisista intresseistä. Niitä tuli tuonne Kiinan suuntaan ja Itä-Aasiaan, Japaniin. Kiina ja Neuvostoliiton liennytyspolitiikka oli siinä keskeinen tekijä, ja Pohjoismaihinkin Koivisto piti aika läheistä yhteyttä, ja sitä jotkut piti osoituksena hänen heikoista neuvostosuhteistaan, mutta asia ei ilmeisesti ollut näin. Sitten tietysti tunnettu on tämä Bush-vanhemman ja Koiviston välinen kirjeenvaihto näistä kansainvälisistä asioista. Nyt on havaittavissa, että täällä on kuitenkin yksi yhteinen nimittäjä, ja kaikissa Koivisto on itse asiassa toiminut hyvin läheisessä yhteistyössä näiden avausten kanssa, Viktor Vladimirovin kanssa, ja toistuvasti näitä Suomen avauksia niin perustellaan Neuvostoliiton suuntaan sillä, että Neuvostoliitonkin vaikutusvalta lisääntyy, kun Suomi osallistuu näihin yhteistyömuotoihin. No, se on tietysti argumentti, joka nyt on ollut hyvä tehdä ja sillä perustella, ja sillä talouselämälle on saatu toimintavapautta, mutta miten arvioit sitä, että nyt esimerkiksi kun mietitään tätä, että Koivistolle on pyritty luomaan tämmöistä uskottavaa kuvaa puolueettomana välittäjänä, ja sitten kuitenkin tämä kirjeenvaihto esimerkiksi Bushin kanssa tarkoittaa sitä, että ainakin yhtä kirjeistä, näistä Bushille lähettämistään kirjeistä, Koivisto etukäteen antoi nähtäväksi Viktor Vladimiroville, että onko mitään kommentteja. Niin eikö tämä nyt ole Koiviston toiminut KGB:n postilaatikkona? No, osittain karkeasti kuvattuna asian voi esittää näin. Tietysti Koivisto ei sitä varmasti itse ajatellut tällä tavalla, eikä perustellut itselleen tai sille suppealle piirille, joka asiasta tiesi, niin tällä tavalla. Mutta kyllä kaiken diplomatian pelisääntöjen ja historian valossa näyttää siltä, että siinä oli aivan valtava riski, minkä Koivisto otti näyttäessään tätä kyseistä kirjettä. Että jos tämä tieto siitä olisi vuotanut tavalla tai toisella KGB:ltä ulos länteen, niin sen jälkeen voidaan kysyä ja epäillä, että mikä Suomen ulkopoliittinen painoarvo tai suomalaisten lausuntojen arvo olisi ollut länsimaisten kumppanien silmissä. Että jos kaikki olisi sen jälkeen voitu tulkita vihamielisesti tai pahantahtoisesti Neuvostoliiton vaikuttamisyrityksiksi. Joo. No, jos tuossa käsitellään vielä yksi tämmöinen merkittävä käännekohta, josta tuot aika tärkeää uutta tietoa minusta. Sitä on suomalaiset monet kutsuneet tämmöisellä nimityksellä kuin operaatio Pax. Eli kysehän oli tästä Koiviston kaudella tehdystä ratkaisusta, että Suomi yksipuolisesti irtaantuu tietyistä Pariisin rauhansopimuksen
sotilaallisia rajoituksia koskevista artikloista, ja sitä on pidetty tämmöisenä suvereniteettiaktina, niin kuin sanotaan, eli Suomen itsenäisyyden kannalta tärkeänä muodollisena tekona, ja toisaalta siinäkin oli ihan tämmöiset kauppapoliittiset, teollisuuspoliittiset, teknologiset intressit taustalla. Yleinen käsityshän on ollut monesti se, että se oli niin kuin tämmöinen René Nybergin älyväläys, joka muuten on edelleenkin keskustelussa hyvin aktiivinen. Esko Ahon vanha kaveri ja idän kaupan taustapiru, East Officein miehiä, vanha diplomaatti. Tämä oli se tämä operaatio Paks ollut tämmöinen René Nybergin älyväläys, joka vaan sitten toteutettiin. Ehkä vähän etukäteen mainittiin asiasta itätiedustelulle, että ei nyt ihan yllätyksenä tule. Mä täällä omassa kirjassani kritisoin vähän tätä tulkintaa. Kyllä minusta voi sanoa, että se oli bare minimum, mitä siinä tehtiin. Sillä vältettiin kiusallisemmat kysymykset, että asia hoidettiin näin, ja siitä kyllä informoitiin erittäin hyvissä ajoin KGB:tä, kun taas Iso-Britannia, joka oli myös osapuoli, niin ei informoitu, ja Suomihan ajautui sitten René Nybergin käytöksen vuoksi diplomaattiseen kriisiin brittien kanssa. Mutta tämäkin oli itse asiassa sinun väikkärisi pohjalta, niin tämä oli jonkinlainen pintaraapasu. Eli tämä on, voisi sanoa, melkeinpä valheellinen tarina ollut. Kerrotko vähän, että millä tavalla tämä asia hoidettiin? Siihen oli ihan Gorbatšovkin ilmeisesti vedetty mukaan. Joo, nyt puhutaan siis syksystä 1990. Ja tämmöinen ensinnä uusi tieto perustuen venäläisiin arkistolähteisiin on se, että syyskuun 1990 alussa Mihail Gorbatšov ja George Bush vanhempi päättivät tavata ja sopivat spontaanisti tapaamispaikaksi Helsingin. Ja sitten kun olivat keskenään sopineet, että tavataan Helsingissä, kysyivät Koivistolta, että sopisiko muuten tällainen. No, viikon varoitusajalla järjestettiin Neuvostoliiton ja Yhdysvaltojen huippukokous Helsingissä. Ja ennen tätä huippukokousta Koivisto kysyi tai välitti tiedon neuvostojohdolle, että Suomi on aikeissa irtautua näistä Pariisin rauhansopimuksen tietyistä ehdoista sillä perusteella tai sen takia, että samaan aikaan käytiin Saksan yhdistymisneuvotteluita. Ja koska Saksa oli ollut sodan häviäjävaltio ja Suomen kanssasotia toisessa maailmansodassa, niin näitä tiettyjä ehtoja oli laitettu myös Suomelle ja erityisesti Suomen asehankinnolle Saksasta, saksalaista materiaalia, saksalaisen materiaalin kieltämiseksi. Ja suomalaiset tietysti seurasivat näitä neuvotteluita hyvin tarkkaan, että mitä tapahtuu ja koska se Saksojen yhdistymissopimus saadaan neuvoteltua ja millaisiin ehdoin. No sitten Suomessa todettiin, että tämähän nyt ei voi jäädä näin, että nämä rajoitusehdot koskisivat edelleen Suomea, vaikka Saksojen asema muuttuu. Eli se oli tiivisti sidoksi tähän Saksojen asemaan. No, Gorbatšovin kabinetissa joku tai se neuvostobyrokratian virkamieskunta laati Gorbatšoville tämmöiset keskustelumuistiinpanot, joissa todettiin, että Suomi on ilmoittanut aikeistaan irtisanoa nämä tietyt artiklat, ja Gorbatšoville kirjattiin siihen ensimmäiseksi kohdaksi, että tässä ei ole meidän puolesta mitään ongelmaa. No, tämä Gorbatšovin ja Koiviston keskustelu Helsingin huipputapaamisen aikana ei jostain syystä päätynyt käsittelemään Suomen aietta irtautua näistä Pariisin rauhansopimuksen ehdoista. Voisiko olla, että he oli jotain muutakin puhuttu? Kyllä, he keskusteli Neuvostoliiton ja Yhdysvaltojen suhteista ja Neuvostoliiton yleisesti ulkopolitiikasta ja kaikesta muusta. Eli tavallaan Koivisto ei nostanut siinä Gorbatšovin kanssa käydyssä keskustelussa esille tätä Suomen aietta, johon hän olisi saanut tämän ilmiselvästi hyvin yksiselitteisen ja myöntävän vastauksen, että tässä ei ole mitään ongelmaa ja mitään ongelmaa ei olisi syntynytkään. Mutta kun asia jäi päämiestasolla keskustelematta ja sopimatta, niin siitä jäi semmoisen, tai muodostui sitten semmoinen muutaman kuukauden
jälkiveivaus ja lypsy, jota neuvoston virkailijat sitten alemmilla tasoilla yrittivät, että miksi Suomi näin tekee ja toimii ja irtisanoutuu yksipuolisesti. Siis käytännössä Neuvostoliiton diplomaattilinjan ulkoministeriön virkailijoiden, virkaintoisten virkailijoiden ja valtiojohdon ja KGP:n välisestä konfliktista, jossa voi sanoa, että kaksi jälkimmäistä oli ehkä, jos nyt tämä on aika yksinkertaistavaa, mutta oli niin kuin samalla puolella. Ja sitten ulkoministeriön diplomaattivirkamiehet Neuvostoliitossa eivät olisi mielellään nähneet etenkään tätä menettelytapaa pitäneet hyvänä. Joo, joo. He protestoivat tätä. No, tässä on taustalla sellainen ennakkotapaus 80-luvun alkupuolelta Koiviston presidenttikauden alusta, että Suomi oli silloin hankkinut jo, ja jo aiemmin 60-luvulta lähtien aikanaan alkanut hankkia tiettyjä aseita, aina yksi asetyyppi kerrallaan, mutta 80-luvun alussa tästä on olemassa tämmöinen ennakkotapaus, että Suomi päätti hankkia herätemiinoja, ja silloin todettiin, että jos kysytään Pariisin rauhansopimuksen pääallekirjoittaja osapuolelta, eli Neuvostoliitolta ja Isolta-Britannialta, heidän kannat, ja he myöntävät tai suostuvat tähän, että Suomi saa tietoisesti tieten tahtoen rikkoa näitä tiettyjä ehtoja, niin sitä voidaan pitää hyväksyttävänä menettelynä. Ja sitten tämän ennakkotapauksen pohjalta päädyttiin siihen, että nyt kun ollaan irtautumassa kokonaan näistä ehdoista, niin riittää, että kysytään tai informoidaan Neuvostoliittoa ja Iso-Britanniaa. No Isosta-Britanniasta Lontoosta tuli hyvin negatiivinen ohjeistus Helsinkiin, Ison-Britannian Helsingin suurlähettiläälle, että mitä suomalaiset aikovat tehdä ja miksi, ja kyseenalaistettiin sielläkin tätä menettelytapaa, että yksipuolisella ilmoituksella irtisanottaisiin rauhansopimuksen ehtoja. Ja ilmeisesti tämä brittien vastahakoisuus jäi presidentille ainakin osittain hämärän peittoon, että kuinka jyrkkiä lausuntoja sieltä tuli. Ja se on toinen tiettävästi ainakin suomalaisessa tietoisuudessa uusi puoli, että minkälaisia ohjeita Lontoosta lähetettiin Helsinkiin. Onko tähän liittyen joitakin henkilöitä, jotka saattaisivat asiasta tietää lisää, joilta haluaisit kuulla kertomuksen? No nyt jos katsotaan suomalaista virkakoneistoa, niin siellä tärkeimmät avaintoimijat ovat aikoja sitten menehtyneet, eli jos puhutaan ulkoministeriön ylimmästä virkamiesjohdosta, valtiosihteeri, silloinen alivaltiosihteeri, jotka olivat siinä, kävivät näitä keskusteluita, mutta olettaisin, että asiasta jotakin tietävät ainakin silloinen tasavallan presidentin kansliapäällikkö Jaakko Kalela, joka varmaan tietää. KGP:n peitänimi prof. Joka varmaan tietää, että mitä tietoa ulkoministeriöstä silloin tasavallan presidentille ja presidentin kanslian lopulta tuli näistä. Ja vastaavasti ulkoministeriöstä mahdollisesti mainitsemasi Nyberg ja ehkä hänen kollegat, joista en tiedä ketkä kaikki ovat edelleen elossa ja sellaisessa voimassa, että muistavat ja pystyvät asioista kertomaan, mutta jäämme odottelemaan Jaakko Kalela ja René Nybergin vastauksia ja lisäselvityksiä näihin kysymyksiin. Lukekaa Juho Ovaskan Mauno Koiviston idänkortti, tilatkaa Dosendon verkkokaupasta käänne ja tilatkaa jälkisuomettumisen ruumiinavaus 15% alennuksella HECO kaikki isolla 15 koodilla saatte siitä isänpäivä ja joululahjat ja tuota kummin kaiman koiralle ja koirahoitajallekin siitä vielä luettavaa. Onko vielä jotain, mitä haluaisit loppuun sanoa, Juho Ovaska? No nyt käydään mielenkiintoista keskustelua Suomen lähihistoriasta, että toivottavasti tämä innostaa lukemaan ja tutkimaan ja osallistumaan tähän keskusteluun. Arkistojakin voisi avata ilmeisesti hiukkasen lisää. Joo, no nyt ollaan siinä suhteessa ihan kiitettävästi saatu viime vuosina merkittävää lisävausta, mutta toki aina historian tutkijan sormet syyhyvät uusien aineistojen äärelle. Että Mauno Koivisto ja Seppo Tiitinenhän päättivät näistä Tiitisen listan ja vastaavien, tai erityisesti Tiitisen listan salaamisesta käytännössä yhdessä. Jos kohta on vähän epäselvää siinäkin, että antako Tiitinen Mauno Koivistolle ihan tuota akkuraattia informaatiota näistä sisällöistä. Siinäkin mielessä olemme tässä nyt, jos muita jaksoja katsellaan, niin
samojen asioiden äärellä. Kiitos haastattelusta, Juho Ovaska. Kiitos.